Verkko-ohjauksen palvelut osaamismerkissä käsitellään tämmöisiä koko koulutusorganisaation ohjauspalveluita. Ja teknisesti ne saattaa olla hyvinkin monilla eri tavoilla toteutettuja, ja niiden toteuttajana saattaa olla monet eri tahot. Tätä ohjausta myös voidaan antaa monien eri henkilöiden toimesta. Siellä voi olla esimerkiksi opettajia, siellä voi olla kampusopoja, siellä voi olla toimistohenkilökuntaa, siellä voi olla jopa ohjauspalveluita, jota on joku ulkoinen tuottaja tehnyt koululle, esimerkiksi opasvideoita tai muita. Ja niitä nyt saatetaan sitten laittaa riippuen tarpeesta koulun verkkosivuille. Se voi olla koulun chattipalvelu, se voi olla hakuajan palvelu. Ja oikeastaan tämä ehkä havainnollistetaan helpoiten näyttämällä esimerkki siitä, että mitä kaikkea se saattaa tämä palvelupaletti sisältää. Eli tuossa kuvassa näkyy, että koululla on ollut esimerkiksi chattipalvelu. Sieltä on ollut yhteystiedot, miten saat suoraan otettua sähköpostitse yhteyttä opiskelijapalveluihin, vaikkapa eri koulutusalojen opintosihteereihin ynnä muihin. On voinut tilata dokumentaatioita, on löytynyt ohjaukseen ja neuvontaan videoita kenties koulusivulta tai YouTube-kanavalta tai muualta. On erilaisia pienryhmän tai opon ohjausaikoja, on kirjaston ohjauspalveluita, tiedonhaun ohjausta ja voi löytyä yhteisöpalveluja ynnä muita. Ja kaikki varmaan hoksaa, että nämä ei ole välttämättä yhden ihmisen tuottamia palveluita, vaan tässä on koko koulun ohjaus- ja tukipalvelut mukana näiden tuottamisessa. Mutta mitä sanotte, Kati ja Tiiju, mitäs yksittäisen opettajan näistä tulisi tietää, jos hän nyt sitten omaa ryhmää tai opiskelijoita ohjaa? No näkisin, että opettajan tulisi ainakin tietää tai tuntea, minkälainen palvelupaletti on olemassa ja millä tavalla omat opiskelijat voisivat hyötyä niistä palveluista sen opetusprosessin aikana ja ehkä eri vaiheissa. Eli osaa sitten ainakin ohjata näiden oikeiden palveluiden äärelle ja kertoa, mistä ne löytyy. Ja tämä palvelupaletti tulisi sijoittaa opiskelijoiden saataville. Monesti nämä ovat kylläkin kotisivulla, mutta ainakin sen saatavuuden lisäksi myös aina muistuttaa opiskelijoita, että meillä on olemassa tuommoinen työkalu, jolloin opiskelijat muistavat hyödyntää sitten sitä 100%. Joo, tämä on varmaan niin kuin tärkein muistutus opettajille, että opettaja ei ole yksinään siitä kaikkien opiskelijoiden ohjauksesta vastuussa, vaan siellä on itse asiassa moniammatillinen yhteisö koulutusorganisaatiossa ja ohjauspalveluita tarjoaa aika monipuolinen taho.